Annapa Mikaeli tulla. Pitää katkoa tätä videota sitten. No niin. Nyt on tämmönen pikku Kovajärvi Wild Out Compact tässä ollaan. Täällä ollaan Kovajärvellä. Tässä on tämmönen D24 940 Volvo. Lähtisiköhän tuo tulille tämmönen laitos. Miten se näyttää lämmintä? Pari astetta. No niin, katsotaan. No. Ja palaa mun alta. Siinä on. Ja tässä on tämmönen 740 T24 tikki. Miten se selähtää? Ja palaa mun alta. Ei kun vain. Ei kun vain. Sitten olisi tämmönen dieseli DX ilman hehkoa golfstartti. Miten lähtee DX ilman hehkoa? Ei se lähde ihan heti, mutta No niin. Ja Niiko palaa mun alta, ei kun vain. Tässä on saatana yksi se vittu Volvo alkuperäinen öljyn suodatin. Ei kai siinä.